uutta vuotta vaan kaikille ja tästä se homma taas lähtee käyntiin. Viime vlogista taisi vierähtää nyt joku 3-4 viikkoa, mutta kiirettä on pitänyt tässä loppuvuodesta ja sitten toi joulu tuli otettu ihan rennosti, että oltiin tuolla mökillä sitten pyhinä, niin mutta tässä sitä taas ollaan valmiina uuteen vuoteen ja uusiin haasteisiin. Omista tavoitteista tänä vuonna, niin mä ajattelin lähteä kilpailemaan alle 90 kilosen sarjassa. Ja ajatushan lähti silloin syksyllä liikenteeseen, että mä olin koko kesän kamppailu erinäisten loukkaantumisen kanssa ja viimeisinä sitten toi lonkkavaiva ja ei pystynyt sitten oikeastaan kunnolla treenaamaakaan ja mä ajattelin, että no mitäkö tässä muuta kuin vetää tommonen pikku NS-välidietti, että lähdin sitten vähentämään kaloreita ja niin poispäin. Paino oli alimmillaan sitten 93,5 kiloa ja sitähän mä mietin, että voisin sitä lähteä kokeilemaan siipiään sitten alle 90-sissä. Että jos siellä ainakin kansainvälisellä tasolla sitten saisi jotain aikaiseksikin, että pitkään on kilpailu alle 105-sissa ja vaikka siellä hyvää menestystä on tullutkin, niin aina se viimeinen niitti niin sanotusti jäänyt laittamatta. Mietin tosiaan, että jos 90-sin saisin itteni ängettyä, niin jos sitten saisi noin voimatasotkin säilytettyä siihen, niin voisi olla sitten ihan erilaista jälkeä. Tai sitten ei. Et voi olla, että mä edes pääse puntarista läpi. Tosiaan tuli mökillä sitten tankkailtu ihan kiitettävästi. En ole nyt puntarilla käynyt, mutta voin väittää, että ei se 93,5 kiloa näytä. Niin se tuo omat haasteensa sitten tuohon painonvetoon, mutta mä tykkään haasteista ja tää myös tuo vähän uutta näkövinkkeliä tähän touhuun, kun kilpailin alle 105-sissa se painonveto ei ikinä ollut mulle mitenkään hankalaa, että jätti vaan viimeisellä viikolla hiilarit pois ja vähän kävi jotain hikijumppaa tekemässä, niin se oli siinä, mutta nyt kun mä alle 90-siin tähtään, niin siinä joutuu kaiken maailman vesitankkaukset tehdä ja joutuu varmastikin vähän käydä tuolla hikipussissakin, että saa viimeisetkin nesteet pihalle, mutta niin kuin sanottu, niin tää tuo taas uutta perspektiiviä itselle, että minkälaista tää painoluokkaurheilu sitten on ja jos kaikki menee hyvin, niin voimatasot säilyy suht korkealla sitten, että pääsee tosiaan niitä maailman huippuja vastaakin sitten taistelemaan ja pistää kovaa kampoihin, että saas nähdä mitä tulee, että tässä on nyt meikäläisellä kovat puheet, mutta aina pitää yrittää. Kansainvälisiä kisoja sitten ulkomailla, että nyt ainakin tämä Official Strongman Gamesin järjestämä MM-kisa sekä EM-kisa, ne on tyypillisesti nyt ollut tuossa marras-joulukuun vaiheessa, niin tässä on hyvin aikaa niinkin valmistautua. Strongman Champions Leaguean MMistä en ole vielä kuullut mitään, että milloin ne pidetään, jos pidetään ylipäätänsä tai missä, niin se on sitten vähän kysymysmerkki, mutta jos vaan budjetti riittää, niin kyllä mä niissäkin käyn pyörähtämässä, jos ne on nyt jossain ulkomailla. Ja SM-tukkikisa on tuossa huhtikuussa, niin ehkä sinne iso ehkä, se voisi olla hyvä kokeilla, jos siihen tai niihin kisoihin yrittäisi tiputtaa painoa 90 ja pystyisit katsoa, että onnistuuko se ylipäätänsä. Ehkä joku kotikisa, taas iso ehkä, että kyllä mä haluan säilyä nyt ehjänä treenikautena ja sitten kun ne kisat on, niin ne on ns. Mulle ne tärkeimmät kisat, niin kaikki paukut niihin, mutta jos täällä koto-Suomessa jotkut kisat kävis, niin Raimo Pikkuhoukana järkkäämät kisat tuolla Kalotissa, niin ne on aina ollut tosi hyvin järkätyt
kisat, että uskaltaisin väittää, että jopa parhaimpia kisoja, missä mä oon käynyt, että niistä ei niinku mitään valittamista ole ollut. Että, mutta taas en lupaa mitään, mutta katsotaan nyt, miten treenit lähtee kulkemaan ja miten tämä oma motivaatio saadaan säilytettyä. Joo, eilen Sakke laittoi uuden ohjelman mulle tulemaan. Iso kiitos hänelle. Mielenkiinnolla odotan, että mitä saadaan nyt tällä aikaisemmin, kun tässä nyt himpun vajaa vuosi aikaa ns. Pääkisoihin niin valmistautua, niin katsotaan, mitä Saken avulla saadaan sitten aikaiseksi, mutta hyvillä fiiliksellä ollaan liikenteessä ja toivon tosiaan, että paikat vaan säilyy ehjänä, motivaatio pysyy korkeana, niin sitten taivas on rajana, mitä tulee sitten saavutettua. Tästä piti vielä ylipäätänsä puhua Suomen voimamieskenen valmennuksesta niin sanotusti, että ketkä sitten vaikuttaa missäkin. Ja tässä nyt lähdin miettimään, että ketkä nyt sitten valmentaakin, niin ainakin nyt Sakelle iso suositus, että hänen kanssa ollaan monta vuotta tehty yhteistyötä enemmän tai vähemmän, että nyt lähdetään niinku ihan alusta liikenteeseen siinä mielessä hänen kanssaan liikenteessä, että koko vuosi tässä yhteistyössä ja tuolla Lohjan suunnassa on toi Juha Rämänen, JR Training, niin hän tekee näitä voimamiesvalmennuksia. Sitten tuolla Naantalin suunnassa oli Tatu Karhu, tekee myös valmennuksia, oma treenipaikkakin siellä. Viime vlogissa mainitsinkin siitä, että tosi kattava mesta on. Tuolla Mikkelin suunnassa Juvalla käsittääkseni Samppa Nyman tekee noita valmennuksia, niin myös tuolla Porin suunnassa Jiri Grönman ja myös Markus Laine tekee jonkinlaisia valmennuksia, että heihin sitten vaan yhteyttä myös, jos laji kiinnostaa ja jos haluaa myös naisten näkökulmaa valmennukseen, niin Niina Jumppanen niitäkin tekee tai niin teki tuossa vielä viime vuonna. Tulevista jaksoista sen verran. Varmaankin teen taas semmoisen tai joku sen näitä voice-overeita noihin vanhoihin kisoihin. Porukka tykkäsi niistä, niin niitä voisin pari tehdä. Käyttämätöntä videomatskua kuitenkin vielä on. Ja tosiaan tarkoitus olisi joitain treenejä vielä kuvata tässä näin. Niin saatte vähän perspektiivi, että mitä tommonen perusvoimamiehen treeni näyttää sitten. Ja totta kai sitten haluaisin myös käydä muiden voimamiehen sekä naisen kanssa treenaamassa ja samalla semmoista epävirallista haastattelua heistä tehdä. Uskaltaisin väittää, että hyvää matskua luvassa ja ei tässä kuule muuta kuin hyviä treenejä kaikille ja pysykää vahvoina ja pysykää ehinä ja laittakaa viesti, jos tulee jotain mieleen, mitä te haluaisitte nähdä sitten tulevissa jaksoissa, niin teen parhaani, jotta saisin ne matskut sitten teille tuotettua. Joo, ei mitään. Stay strong.